Hello! Tervetuloa tällaiseen rauhalliseen Jaakon matkassa. Me ollaan tässä Kambodžassa Phnom Penhissä. Jouluaaton iltaa vietetään. Me ollaan menossa 2 tunnin päästä keikalle. Vedetään paikallisessa homobaarissa keikka. Meillä on 1 miljoona yleisö siellä. Hyvä meininki, hyvä meininki. Nyt on hyvät peissit. Jaakon matkassa me esiinnytään. Meillä on tuossa viimeinen biisi menossa, puoli biisi, me ollaan menossa lavalle. Ei jännitä yhtään. Baari on ihan täynnä. KB:n eka keikka ikinä. KB:n eka keikka ikinä. Täällä Phnom Penhissä, gaybaarissa. Tää on aika villiä menoa. Tuolla tytöt valmistautuu backstagella, niitä ei saa kuvata. Nyt niinku backshow kaikki. Niin mitä nähdään? Me vedetään se, kun oudotaan tää homma. Kaikki rakastaa. Nyt mennään. Yes. Subscribe aamulla asti crazy painaa hometta. Ilman viestit mutsi kuimaa. Paaden kavereiden täs pidin mites teen se tunne. Kun tiedät et on nuori vielä. Aurinko nousee kun me krepataan. Ees kaatuu mut me vaan servataan. Kerran yksi hyvä syy. Pari munkin oli ja oli. Kreiseimmät bileet ikinä. Nää on ehkä kreiseimmät bileet ikinä. Nää on ehkä kreiseimmät bileet ikinä. Mun päässäni pärisee ja kuplii. Aamit elämää haun sitä juhliin. Tänään vietetään niin, että päätetään edellyksiin. Isä hinnalta niille. Isä tuli rokkaakaan mestaan. Ja ei oo bileet, jos te lähde lapasesta. Meni väsytään, pienille jatkoilla onneeksi. Enaan puolukattu matkoilla. Kun bileet on salaja ja senni. Kuka tuo ES? Mä tiedän, että Frelin. Nyt on kovea fiikin, joka on koheen piin.